on tarkoitus pikkusen muistella vanhoja, ei aina niin mukaviakaan juttuja, mutta kuitenkin jännittäviä. Minä kerron yhden tarinan vuodelta 1967, joka tapahtui ennen minun armeijan keikkani. Se oli syksyä 1966. Loppu meiltä kaikki savotat siihen aikaan, kun ennen ajettiin ja elettiin tuolla ropsiajolla ja tukiajolla ja tienillä. Ei ollut mitään enää. Ja piti keksiä jotain tekemistä. Ja ei ollut mitään hevosajua, eikä ollut tekoa, eikä ollut minkäänlaista työtä missään. Sitten se yksi kaveri oli, joka oli asumassa Vesilahdessa Tampereen lähellä. Sieltä niin se kertoi, että Tampereella on hevosajua ja puuntekoa siellä Hervannassa Kuljun seutuvilla. No sitten ruvettiin puuhaamaan siihen sitä hommaa eteenpäin ja meiltä puuttui siihen aikaan ehjä reki. Naapurissa oli Timosen Kusti, joka lupautui tekemään tukkireet. Ja silloin 66 syksyllä tietettiin tukkireet sillä Kustilla ja Ukko Anttihan ne sitten vielä rauhoitti ne. Ja minä olin kavari, me porattiin niihin rautaloihin käsipelissä pultinpaikat. Sekin olisi kauhean iso homma vielä, jos kertoisi kaikki mitä piti tehdä silloin se rekihomma. Ja no se alkoi sitten siitä että se oli jouluseutuvilta mentiin yli ja sitten ruvettiin puuhaamaan, että pitää lähteä Savottaan Tampereelle, kun ei ollut mitään muuta enää. Eikä ollut päivärahoja, eikä ollut elatuksia mistään, eikä se ole suojantanut mitään mistään. Olihan meillä silloin kotona oli 4 lehmäähän se oli meillä silloin ja pikkuinen aatilakin olikin Kettulanmaille. Ja no sitten saatiin ne reet tervattua Kettulanmaan pirtissä ja se oli joulun jälkeen sitten, uuden vuoden jälkeen sitten, nyt lähdetään Savotoimarra Tampereelle. Mulla oli armeija, mä löysin silloin maaliskuussa 67. Mutta mä arvelin, että minä kerkiän tehdä siellä Savotan siellä Tampereella pari kuukautta, kun tehkee, niin se sapi vähän rahaa. Mulla oli ostettu hevonen silloin jo, oli Vili-merkkinen. Minä ostin sen 2 vuotta aikaisemmin, jolla tehtiin silloin ajohommia. Sitten vältiin siihen tilanteessa, että piti ruveta junaa kyytiä hommaamaan. Ei se oikein pystynyt ratsastamaan eikä viemään käsipelissä eikä kuljetuspelissä Tampereelle asti hevosta. Niin no piti junaa hommata sitten siihen. Ja junassahan oli siihen aikaan oli niitä eläinkuljetusvaunuja, jossa oli niin kuin, silloin liikkuvilla hevosia ja elukoita muutenkin silloin junissa mukana aika paljon. Ja se meni se juna Nurmeksesta Kuljuun sitten tuonne Tampereelle. No me lähdettiin sitten sieltä, minä ajoin Kettulanmäeltä sen hevosen ja sen rekikuorman. Ajoin tuonne Nurmeksen asemalle. Siellä sitten lastattiin se Nurmeksen asemalla se hevonen ja ne reet sinne vaunuun. Siinä oli muutaman kuukauden heinät oli ja jauhot oli ja leivät sille hevoselle ja itselle. Ja se oli iltamassa, kun lähdettiin sieltä Nurmeksesta ja sitä mentiin sitten Pieksämään, eli se oli se seuraava pysähdymispaikka, missä oli. Ja mulla oli hevonen sillä mukana ja hevoselta loppui vesi. Heiniä kyllä olisi ollut, mutta kun ei ollut vettä. Ja sillä oli kauhea jano sitten Vili-merkkinen hevonen oli. Ja se oli kauhea jano sillä Vilille. Ja no minun piti sitten, kun se pysähtyi se juna Pieksämäelle ja minä läksin etsimään sankolla vettä sitä lähialueelta. Ja minähän löysin sieltä asemalta, semmoisen, josta sai niinku vettä pumputtua. Ja otin sitten se sankollisen vettä. Ja kukaan ei tiennyt, että minä olen sillä vettä ottamassa, kun juna lähetti, eikä juna virkkälät kukaan, kun hän ei kukaan tiennyt, että minä olen siellä hevosen kanssa liikkeelle ja hevoselle kävin vettä hakemassa. Menin takaisin junalle ja juna ovaista saan sankon sinne sisäpuolelle ja
ja juna lähti. Ja minä jäin sinne junan ulkopuolelle, enkä päässyt sisälle sieltä se. Hän sosustaa avua auki, kun mulla oli se vesisankku. Eikä vesisankku pystynyt heittämään pois, kun se olisi mennyt maa se vesi. Minä kökötin siinä junan askelmella, oli sillä junavaunun askelma, juna lähti täysillä menemään Tampereelle ja eihän se kukaan tiennyt, että minä siellä ulkona olen. Pakkasta oli rapiat 10 astetta siellä pihalla. Ja aika vähissä vaatteissa oli. Se oli aika kylmä kyyti oli sille junan ulkopuolella. Ja hevonen hirnu janoissaan sisäpuolella ja mulla sankko käsissä ja minä sen junan ulkopuolella. Se oli junan rappusilla siellä. Eihän se kukaan tiedä, että minä siellä olen. Junan lähettäjät eikä ollut semmoista kukaan, joka olisi tiennyt, että minä olen siellä. En yhtään tiedä, miten kauan sitä meni matkaan, mutta siinä meni useita tuntia ennen kuin juna sitten jarrutti ja pysähtyi. En muista mikä asema olisi. Ei se ole vielä ollut Tamperettakaan vielä, kun se pysähtyi se juna. Ja minä sain sen verran sitä aikaa, että minä sain sen junavaunun ove auki. Ja sain sen sankon sinne sisäpuolelle. Vinille päittä. Ja kylmä, aivan kauhean. Juna etennyt junan lähettäjät eikä kukaan tehnyt mitään. Minä olin siellä seikkailemassa pihalla. Itsekin pääsin sitten sinne sisälle sitä ovesta. Sitten taas, kukaan ei tiennyt siinä vaiheessa yhtään mitään minun seikkailusta. Ja se juna lähti uudestaan eteenpäin sitten siitä. Ja siinä meni sitten taas 2-3 tuntia eteenpäin, kun mentiin. Niin sitten se juna pysähtyi jonnekin Tampereelle. Ja Tampereen seutulta jossakin siellä, ei tiedä mikä jakopaikka se oli, mutta kuitenkin se pysähtyi. No, minä olin sitten jo siellä sisäpuolella ja hevosen kanssa pärpätettiin sinne. Ja sitten lähdettiin porhaltamaan hevonen, kun minä sain hevosen aiselohi sinne. Niin oli mulla tieto se, että mihin suuntaan mun pitää mennä, niin minä sitten se oli Pääskyjärvi oli nimeltään se järven rannassa oleva savottapaikka, minnekin minun piti mennä. Ja minä tiesin sen, että missä se on, oli mulla sitä jonkunmoinen tieto. Ja sitä lähdettiin sitten menemään se hevonen vei meidän kuormia sinne. Kulju oli se paikka. Ja Kuljussa ja siellä sitten minä pääsin hevosen kanssa sinne savottapaikalle ja siellä oli vanha navetta. Siinä pihassa oli omakotitalo ja sitten vanha navetti ja minä vein sen hevosen sitten sen vanhaan navettaan ja se oli se minun kortteritalo, se omakotitalo. Ja sitten ruvettiin siinä talossa. Hevosen sai sinne sisälle ja hevosen syötettyä sitten sieltä ja silloin hevosella oli leipää mukana, että se sai syödä ja heiniä ja olihan siellä apettarvet kanssa, että oli jauhot ja ruuhi oli kanssa, että oli mukana, missä tehdään apetteja. Mentiin siihen navetalle ja siellä saattiin se asia niin kuin tavallaan siihen malliin, että minä vesin sitten siihen asuntoon. Se oli omakotitalo, niin siihen pääsi yhteen huoneeseen kortteeriin. Siellä asui siinä samaisessa talossa semmoinen nainen, joka oli kauhean kova polttamaan tupakkoa. Semmoinen vanhempi ihminen ja ilmeisesti sillä oli vähän varmaan henkisiä ongelmia. Kun istui siellä kiikkustuolissa ja nainen sanoi, että tehdään sätkäälle. No minä tein semmoisen sikarinpaksuisen sätkän sitten, kun minäkin poltin siihen aikaan tupakkoon. Ja tein sätkiä ja se naiselle tein semmoisen paksun sikarin. Siihen aikaan poltettiin kiltamerkistä tupakkaa. Ja minä tein uhalla paksun sätkän, että se sopi vähäksi aikaa poltella sille. No sitten se oli se iltahan meni sitten siinä, kun hevonen oli tallissa ja sillä oli evästä ja elämä oli siinä meissä mallilla. Sitten minä pääsin sisälle sinne huoneessa ja se oli vielä uunilämmitys. Se piti lämmittää vielä se huone, missä me oli. Uunissa pitää tulta ja lämmittää se kämppä, missä minä joudun sitten siellä kelvellä ja pääsin. Ja sitten uunissa siinä oli hella, niin puuhella oli, piti keittää perunat sitten siinä, ja jotta oli läskisossia, oli eväänäkin mulla, niin mä söin sitten läskisossin kanssa sitä perunat siellä. Ja se oli se nainen, mikä se asui sinne
toisessa huoneistossa siellä, niin se oli kohta huutamassa, että kuule, tiepäs sätkä. Se oli kova polttamaan. Ei nyt kenenkään niin paljon polttavan tupakka kuin sitä kahto, sitä naista. Se oli savun sisässä kokonaan. Ja siinä se sitten meni se ensimmäinen mukavaksi, se ensimmäinen yö, kun sai sellainen kerran nukuttaa. Ja väsyksissä sitten oli minä ja hevonen oli kanssa yhtä väsyksissä. Aamussa saattiin se talli siihen kuntoon, että se hevosta ruveta hoitamaan siellä tallissa ja reet asetella siellä. Ja kun siellä ei ollut sitten meillä tämmöistä lavettia, missä ei viety matkassa lavettia, se piti se lavetti tehdä. Niin metästä piti hakea pari kuivaa puuta käyttiin hakemassa, tai minä kävin hakemassa. Sieltä ja kannuin sinne navatan päähän ja reitin niihin tappien paikat ja välikarvien paikat ja tein niistä lavetit sitten siihen minun niihin tukkirekien päälle. Siinä meni se viikko aika vähillä hankkeilla, ei oikeastaan minkälaisia hankkeita ollut, kun rahallisia hankkeita muuta kuin sai siellä pyöritettyä sen kuntoon sen alue, että siinä vieressä oli se savotta. Siinä oli koivutukkia ja vanerikoivuja oli ja näretukkia ja koivutukkia ja sitten noita mäntytukkia. Ja sitten tuli tämä 2 työmiestä tuli sitten tekemään niitä. Korson Reino oli Ukonmaista toinen ja toinen oli tämä Ronkasen Jaakko Sotkamosta. Ne tuli tekemään sitten sitä savottua siellä. Sehän lähti savottua rauhoittamaan, kun siellä jätkät rupesi tekemään puuta. Kaikkia, mitä sieltä piti kaatua. Se oli semmoinen joku 50 hehtaarin aukko siinä Pääskyjärven rannassa ja se piti tehdä. No sehän rupesi sitten rauhoittamaan, kun se savottaa hyvästi, kun kerran se rupesi tekijät siihen tulemaan. Tekijät ja ajomatka ei ollut kuin semmoinen vajoo kilometri oli se. Kun lastasi aina kuorman, niin vajoo kilometrin päässä oli laane, mihinkä sai sitten kuvattua takaa tyhjentää se reet. Se oli aika lyhyt reissu sille. Ja sitten oli vielä, koko ajan oli myötämäki, ja sai hyvillä kuormilla ihan ajella sitten. No ne isännät siellä teki ropsia ja tukkia. Ihan arvokasta puuta oli vanerikoivua, oli helvetin isoja ja painavia. Jumaliste siihen piti keksiä konsti, että pitikö ne sai pankolle ja avetille sen nostettua ne sen puolen. Ne on hirmu painavia ne koivut siellä, kun ne on semmoisia hyötykoivuja, jos on vettä hirveästi. Siihen piti vaikka minkälaista kankia keksiä. Ei ole missään tällä meidän seutuvilla, missä normaalisti oli liikuttu, niin ei siellä semmoisia kauheita vesipötköjä ollut, mitä siellä oli. Kun oli ihan tuoreita koivupötkiä ja oli niin kuin tavallaan täynnä vettä. No kuitenkin se savotto lähti sillä viisiin siellä. Minähän sitä pari viikkoa, niin se oli aikamoinen lovi tullut siihen mehtään ja käyttiin Tampereelta. Meidän pitikin hakemassa ruuat, kun eihän siellä ollut mitään kauppoja lähempänä. Niin Tampereelta käyttiin hakemassa Härvänästä käyttiin ruokkoa. Minä joudun silloin 67 armeijaan. Silloin en muista ennen päivää, panosko päivässä, mutta alkukuusta, se oli maaliskuusta, kun minä siihen aikaan tuo armeijapalvelusaika ei ollut kuin 7 kuukautta. Arvo tuli jatkamaan sitä mun savottua, se velipoka-arvo. No minä kävin sitten Kajaanissa armeijassa ja se jäi sillä viisi, että se Arvo savotoi sen savotan loppuun sieltä ja sitten se oli tuonut sillä junahommalla takas hevosen Kettulaamalle Rautavaaralle sieltä. Siinä ei ole oikeastaan muuta selostamista, mutta tässä oli vain semmoisia aika kylmiä reissuja olivat siihen aikaan sekä meno että tulo. Mutta siihen aikaan piti ehtiä leipänsä vähän eteenpäin, että kun nykyvalimassa on nykyään tarvitse mitään muuta kuin lähimpään sossun luukulle mennä ja sanoa, että mulla on nälkä, niin se rupeaa leivä tippuun, vaan siihen aikaan ei ollut sossun luukkuja, mistä olisi sanonut leipää kellekään itselle tai hevoselle tai kellekään muullekaan. Mutta sitä ei ole aikaa kyllä, kun se oli 67, että eihän siitä vielä kovin monta vuotta vielä ole aikaa. Niin, sitten se toinen tarina on se jossakin tuolla 60-luvun alussa se oli. Oltiin Kettulaamalla. Pieniä juhlia pittiin heinänteon lamassa siinä. Ja meitä oli silloin heinäntekoporukkoa, siellä useitakin oli siellä
Kettulanmäellä ja se oli joku ilta, mikähän se oli, olikohan se joku lauantai-ilta tai pyhäilta siellä niin me aika paljon rymyttiin siellä ja laulettiin ja juhlittiin aika lailla ja siellä naapurissa sitten se yksi emäntä, niin se hermostui siihen, että me välillä pettää juhlia ja mehän juhlittiin aika hyvästi. Se oli soittanut poliisit sinne meidän juhlapaikalle. Ja mä siinähän minä näin, kun tulloo sen aikainen poliisin närhi oli se rautavuoro. Mä näin, että se tulloo ja äkkiä siellä teltassa, kun meillä oli pihalla teltta ja siellä oli Lappalaisen Pekkasella se teltassa ja se kun se näki, että poliisi tullut, niin se äkkiä rupesi piilottelemaan. Siellä oli muutama pullo siellä teltassa, niin sitä piilotteli sinne tyynyn alle sitä. Ja sitä oli ihan kotitekosta siihen aikaan, monessakin paikassa. No se kuitenkin se närhi kerkisi nähdä, että siellä on jotain. Ja sehän työtyi sinne telttaan Pekan jälkeen. Se oli siihen aikaan, niin sehän oli niin kuin nykyään, niin ei saa ilman mitään lupia, niin ei pitäisi mennä kenenkään telttaloihin, mutta tämä työtyi suoraan sen telttään ja saa sen pullon käsiinsä ja kun saa sen pullon käsiinsä, niin minä menin, että ei sitä meidän juomia lähdetä viemään poliisin juttuloihin, niin minä kävin se pullon hakemassa sitä, tempasin pois sitä närhiltä ja pyörähin ympäri ja iskin sen 1000 päreeksi talon kivijalakkaan. Täysin murskaksi. Se rupesi minua tavoittelemaan kiinni sen närhi sitten siellä ja ukko Antti oli silloin pihalla siellä niittelemässä heiniä. Ja no se meni sen närhin taakse ja otti kaulaotteen ja nykäsi sen kentälle perissille. Sehän näki, että hän on alivoimalla sitten siellä se närhi. Niin se lopetti siellä sen jahtoamisen ja meni sitten autoonsa ja soitti lisää poliisia sinne. No niitähän tuli sitten toinen autollinen Nurmeksesta poliisia sinne. Sitten jahtoamaan ukko Anttia. Ja minua kanssa. No minä menin yläkertaan vinttiin, menin sinne ja istuin sinne portaiden yläpuolella. Mulla oli, millä marjoja puristellaan niin kuin puolukoita, niin mulla oli se pulikko oli kädessä ja minä istun siellä portaiden yläpäässä ja oottelin, että jos sieltä rupeat tulemaan kutsumattoman viereltä, niin minä sitä kun tullut, niin minä juksatan päähän, että se tipahtaa portaita alas. Siellä ylhäällä istui siellä. No ukko Antti ja Arvo Nummanen menikään piiloon, ja hän otti ukko Antin kiinni sieltä ja siinä meni mustas, kun se lenti siihen auton perään. Loppu se jätäkkä siinä, kun ne saa ukko Antin kyytiin, ne ottivat hatkat ja lähtivät Nurmekseen ja ukko Antti lähti vielä. Ukko oli niihin kyyvissä. Mutta minua ei haettu ennen eikä etittykään. Minä jäin sinne Vinnille oottelemaan pulikkakäessä, että jos tulluvat sinne, niin minä olisin sitä koko olisi näkynyt, niin minä olisin moksattanut päähän. Siitähän tuli sitten kerää juttuja poliisin vastustamisesta ja että minä olen särkenyt sen pullon. Ei tänäkään päivänä tiedä, mitä se aine oli siinä pullossa, mutta kai se oli jotain kerran. Se. Olettivat varmasti, se oli jotain semmoista, joka ei ole otettu viinakaupasta. No, siihen aikaan ei ollut oikeastaan meillä minkäänlaisia kulkuneuvoja, ei ollut muuta kuin linja-autot oli, ei ollut millä ajoa, eikä mulla ollut itsellä mitään. No, Nilsiässä oli sitten käräät ja ukko Antille antavat puolen vuoden ehollisen rangaistuksen poliisin vastustamisesta. Minä en muista, saanko minä mitään. Voi olla, että en saanut mitään. Mutta kun se vaan, että minä sen pullon nappasin sieltä sen närhin käsiä. Sitä kun kaattiin käräjille, eikä ollut kyytiä millä ajoa, eikä ollut rahaa millä ostaa taksia. Meidän piti sitten linja-autossa yrittää kuleksia sieltä. Se Rautavarta Nilsiä aika huonot ystävät oli silloinkin ja vieläkin. Nytkin on yhtä huonot ystävät. Olihan meillä sitten vielä jotain ja nyt pöntöuurteessa, niin sitä otettiin sitten sen jälkeen, kun Karjalle käytiin. Että se oli semmoinen aika jännä tapaus kyllä kerta kaikki, kun minä oottelin, että tulluuko sitä ketään. Metrinen hillopulikka käsi. Eivät tullut, sillä olisi joku sanonut päänsä aika pahasti. Ja minä kerron yhden tarinan, joka se oli, että minä olin eläinlääkärinä silloin. Mitähän oli joku alle kuitenkin 10 ikäinen, oli minä kansakoulussa. Kun se oli, siihen aikaan tuli syksy ja
lehmät laskettiin tuonne, oli ajettu alue, johon pääsivät lehmät niin kuin syömään sitten niin sanottua äpärettä, eli sitä mikä oli kesällä kasvanutta semmoista lyhyttä ruohoa ja siinä oli seassa oli apina. Yksi niistä meidän lehmistä, Kaunikki se oli nimeltä, niin se pääsi syömään niitä liian paljon niitä apilaita. Se apilas on semmoinen huonosti sulava lehmän maassa ja kaasua aiheuttava semmoinen kasvi. Ja se oli syönyt niitä liian paljon. Ja siihen tuli hirveä ähky. Eihän siihen aikaan ole eläinlääkärin rahaa eikä mitään muutakaan rahaa missään, kun ei ole kukaan parantaa. Eikä kukaan tiennyt mitä tehdään. Ja se pullistui se lehmä, sillä oli semmoinen vilttihatoa kokoinen patti oli tuolla Persauksen takana, sen heti sen Loksan vieressä, niin oli, se turvutti semmoisen patin siihen. Ja se oli niin ilmuutaan, että se oli koko ilmapallo se koko lehmä ja se hyvin huonosti hengitti ja se olisi kohta varmaan tukehtunut, kun ei se pystynyt hengittämään, kun se oli niin paljon turvuksissa. Mahalaukku oli pötsi ihan tiukalle turvuksissa. Ei paljon pystynyt sitäkään painamaan sormilla, niin se ei painunut sekään mahaa paljon ollenkaan. Se oli niin turvuksissa se lehmä, raakka. No ei se kun mikään keksittä, no ei ole mitään keksimistä. Niin. No siellä oltiin sen lehmän luona siellä ja ukko Antilla oli puukko pyöllä ja minä olin siinä vieressä ja sottatin, että mitä tehdään. Minä sanoin ukko Antille, että annapas tuo ilves tuolta. Siihen aikaan puukot oli ilveksiä suunnilleen merkkisiä, niin se antoi mulle sen puukon ja minähän en mitään sitä sottelua, mihinkä minä sen lyön, niin minä löin siihen vilttihatokokoinen patti, niin mä löin siihen puukon siihen patin keskelle. Eihän minä tiennyt muuta kuin se konstia, kun se olisi kuullut, niin minä sillä keinoin tavallaan löysin. Ja siihen aikaan ihmiset poltti tupakkoa ja semmoista ostivat tupakoita, jos oli semmoinen loppi, semmoinen ilmaloppi, millä se puinen loppi, semmoinen, joka laittavat aina tupakkaa ja sitten imivät siitä. Niin minä semmoisen, en muista keksikö se ukko Antti vaan minä, että pitää panna siihen reikään, pitää panna tupakkaloppi, tai se ukko Antti. Ja puukko oli siinä lehmän mahassa ja minä kääntelin sitä, niin kuin pyörittelin sitä puukkoa. Se tuli hirveästi ilmoa ja tiukalla alutta ilmoa tuli sieltä ja sieltä tuli rappaakin sajalla sieltä. Ja oli se puuloppi, mikä oli, niin se minä iskin sen puulopin siihen reikään. Se jäi se puuloppi siihen sitten kököttämään siihen reikään. Ja no se sillä keinoin se levisi se lehmä, se ei kuollut se oli en minä muita eläinlääkärin tamppuja ole tehnyt, mutta sen minä tein. Enkä tehnyt mistään eläinlääkärihommista muuta kuin pelastin sen lehmän hengen, mutta sehän, kun ei tiennyt oikeita paikkoja, niin se oli sen verran väärässä paikassa, olisi tainnut olla 5 senttiä alempana se puukon iskun paikka, niin se ei just tulehtunut se reikä, vaan se tulehtui helvetin pahasti se puukon jälki. Utsi joutui sitten paikkoamaan sitä varmaan monta kuukautta sitä reikkiä sillä, että se desifioi sen joka päivä monta kertaa. Ja se lehmähän jäi henkiin siitä. Ja minä sillä kuitenkin 20 vuotta päin sitä Kettulanmäkeä hengissä sillä viisi, että tein siinä kaikki maataloustyöt ja heinät ja heinät säivästin ja viljat niitin ja puin ne sitten siellä. Ja minä olin niin kuin maatalon isäntä silloin siihen aikaan. Se oli se 60-luvulla, oliko se jo 50-luvun lopulla, kun piti lähteä tarvontaa tekemään työttömyystöön. Ei ollut mitään syyä eikä juua eikä mistään apua tullut, niin ei muuta kuin liitterä antavat kätteen tämän Helsinkiin ja rupeaa tekemään tarvontietä. Minä kävin tekemässä sen tarvontien sitten yhtenä vuotena ja toisena vuotena kävin tekemässä Kehä kolmos. Eli on tullut tehtyä noita tietoja aika paljon. Kaikki varmaan tietää, mikä on tarvontie. Se on minun tekemä. Oli mulla kavereita, kyllä sillä Konalassa asuttiin, niin siinä semmoisessa kylässä, missä oli vain niitä kavereita. Meitä oli semmoinen 200 henkiä asui semmoisessa parakissa vaan. Niissä parakeissa oli aina 8 henkiä oli parakissa. Makkaamossa oli kuin yönsavut.
aamusilla tuli aina kuorma-autot pihalle ja puottivat kuljetuskopit alas sieltä ja kuljetuskopit kyyttiin ja itse kiivettiin lavalla ja lähdettiin puistamaan kalliota. Mutta se oli työttömyystyönä ja se oli hyvä, kun sai syyväksi. Sen verran sai rahaa, että sai syyvä siellä. Se palakka oli niin onneton, että sille ei kyllä mitään muualta sanoa muuta kuin se oli ruokala oli siinä Konalassa. Semmoinen työmiesten ruokala oli siinä. Näitä oli 200-300 jätkiä siinä lovinnan tekemisestä. Tarvon, että ei minä yksin kerinyt tekemään sitä kokonaan. Jäi toisillekin töitä. Nykyään ei tarvitse enää tämmöisessä ajatella, eikä kukaan edes ymmärrä ilmeisesti näinä aikoina, mikä oli siihen aikaan tilanne. Minä muistan, kun Rautavarrella, kun se kirjoitti se Kyllikki Tuovinen, oli siihen aikaan, oli työttömyystoimiston virkailija. Se kirjoitti mulle Litterraff Helsinki-reissulla. Niin se itki. Ihan tuntuu nyt vielä pahalta. Se Litteran päälle tippui kyynelleet. Nämä oli 14. Silloin piti lähteä. Näitä oli silloin paljon sen aikaisia köyhiä ruttusia, joilla ei ollut mitään. Sitä vielä muistan sen takia, kun joka otti vastaan minut siellä Pulsa oli nimeltään se, joka otti vastaan Konalassa minut sinne asemalle makkoomaan sinne, esitteli meille paikat, missä oli punkat, missä sai niinku yöpyä siellä. Ja rahaa ei ollut oikeastaan, ei ollutkaan mitään. Niin antoi se Pulsahan se oli nimeltään, niin se antoi litteri, että se käydä syömässä siellä keittiössä. Ei ollut rahaa ostaa sitä keittiöstä ruokaa. Niin se antoi semmoisia lippuja, että se lipulla saa aina käydä hakemassa ruuan sieltä sen Konalan työpaikkansa keittiöstä. Ja sitten se maksettiin sitten, kun se Olvinnaisilla oli sitä tarvontaa tehty niin jonkun aikaa. Niin sieltä saa sitten niin kuin tavallaan se palaka sieltä ja sitten muistaakseni oli 2 markkoa 19 penniä. Sen aikaista rahaa oli tuntipalakka siellä. Ja sillä saa sitten, kun saa se aina se tilipalkka, niin sitten saa maksaa ne ruuat sinne Konalan keittiölle, mistä saa käydä syömässä. Se oli sen aikaista hätäapuhomma, mutta se ottaa vielä siihen mennä edelleenkin, kunhan mennään tarpeeksi vielä eteenpäin. Että siellä tullaan yhteiskeittiöt ja yhteiskattilat, mistä syöpi kaikki samasta kupista. Lusikan suuruudesta riippuu, miten isolla pallolla se pystyy syömään. Mutta se oli sitä aikaa.